Jes, tervetuloa taas tänne videot ihmisen maailmaan. Tänään tehdään tämmönen offline-selostus, koska mä haluan tuoda nää takas tänne YouTubeen. Nää on niin helvetin siistejä. Joskus jengi vaan niinku vääsi ihan saatanasti tämmösiä kommentaaria juttui. Niin mä ajattelin verrata vähän Playerunknown's Battlegroundsia. Analysoidaan tää mun peli. Tää on ihan perseelee loppupääs. No ei kyllä mennyt, olen jäi semmonen jepa. Vaikka ei ekaks päästykään, mutta no hirveet spoilerit ja alkuun, mutta ei haittaa. Tää oli ihan kiva. Kiva tommonen matsi. Mä tykkäsin tästä erittäin paljon. Tosiaan nyt ollaan täällä alkuruudussa, tai siis alkuhässäkäs, mikä ikinä olikaan. Tämmönen niinku mesta. Tääs vaan härdätään tälleen niinku minuutti, voidaan ihmetellä elämää. Venäjälle tulee porukkaa ja tällaista. Ja tosiaan tässä juoksen tonne, mikä tää on joku halli. Täältä löytyy Thompson ja sitten on vissiin mini-utsi tuolla taempana kyllä, vaan siitä ottaa Tomikan käteä pari lipasta paukkuu. Ja sitten vähän yritetään ammuskella joka puolelle siihen, mutta yksi paukus, joo, sinne lähti toinenkin. Ja sitten eipä siinä mitään. Jotain me säädätäs astuksi tai jotain, niin pistin OBS:stä preview pois päältä, niin saadaan vähän parempaa performanssia, koska se aiheuttaa elämän loppua. Ja siinä ammuttiin vähän joululauluja, vissinkin. Ja juu, ei tässä mitään. 6 sekuntia vielä, nyt se tulee joku hyppi tuohon eteen. Ei saatana. Hello. Ja silleen. Joo, ei mitään. Hypätäs lentokoneeseen ja katsotaan mihin hypätään. Ei vitsi, oli kyllä hieno tommonen. Joo, tässä mä olin ihan paniikissa, kun toi rupes huutaa. Rupes vähän huutaa. Ihan paniikissa etin mestaa, mistä on pisaa pois. Pisi sinne äkkiin, noin, apply. Tällä me mennään nyt. Mennään eteenpäin. Tässä tsiikaa vähän mihin mennään. Tai hyvää paikkaa, mistä voisi lähteä hakemaan aseita ja kaiken näköistä muut siistiä. Niin päätin, että mennään tosta farmista vähän tonne vasempaan. Siellä oli tommonen pikku kompleksi hässäkkä, mistä löytyy pari taloja tämmöstä näin. Niin käydä katsoa, jos sieltä löytyis meille vähän pyssyjä tämmöstä näin. Ja tosiaan ylöspäin kun kattoo, niin lentää niinku maan helvetisti pitkälle. Maan helvetisti pitkälle. Okei. Ei kai siinä mitään. Tässä vähän tsekkaile ympärille, että tuleeko muita. Ei ihan hirveästi näkynyt, mutta tuon niinku katselin jonkin tuonne suuntaan, niin siellä näkyy miljoonia ihmisiä. Tippu sinne, niin vissi jonkin, mikä sielläkin olikaan. Me mennään nyt tänne katsomaan, mitä näistä taloista löytyy. Tää on taas kilometrin korkeudessa, navattiin laskuvarja auki ja joudutaan leijalle, että kun 5 tuntia tuonne ja pari muutkin tänne tuli samoille taloille, niin mietin tossa, että lähdetäänkö hakemaan toista paikkaa vai mennäänkö näihin, mutta päätin, että mennään näihin näin. Kerta täällä ollaan. Siitä niin heti. Lähdetään tonne talon sisälle hakemaan vähän paukkuu, asettaa, löytyykö se mitään. Interactita oven kanssa, kun ne on ihan siistejä. Löydettiin heti umppi, erittäin hyvä jäkä. Napata vähän paukkuu ja sitten ihan paniikissa ihmetellä, miksi ei ota sitä saatana pyssyä sen käteen ja sitten ottaa. Sitten menee joku viikko, että saadaan ladattua pyssy. Otettiin reppuset liian aikaisin. Sitten siitä niin ovi avatti ja helvetti hienoa. Löydettiin jotain kamaa nyt. Saadaan ehkä ladattua pyssy. Kyllä saatiin. Taisi jopa kuulla jotain askelia tuossa pihalla, niin on vähän tolleen varuiltaan siinä, niin pistäis kuulokkeet päähän. Joo, sieltä mitä sieltä löytyi? Joku juttu, otti sieltä maasta. Sitten mennään yläkertaan katsoa, löytyykö sieltä mitään. Täältä löytyy paukkuja muistaakseni ja Extended Quick Draw Magi, erittäin hyvä. Erittäin hyvä löytö tuohon umppiin heti tälleen alkuun ja katsotaan. Taas oli silleen vähän, että jos kuntos pihat jotain askeli, mutta en ollut ihan varma, niin en tehnyt mitään. Ja sieltä löytyy vähän pilleriä, 2x-kypärää ja kaiken näköistä. 2x. Level 2:n kypärä. Ja vähän löytyy hiilinkiä tuommoista noin, se on erittäin kiva. Ja sitten löytyy tämmöinen suppressori SMG:hen, joka oli erittäin kiva löytö tälleen heti alkuun. Vaikka se vähän aseen tehoa vissiin tiputtaa, niin se on kyllä ihan näppärä. Siinä on pieni semmoinen etulyöntiasema, kun rupeat röpöttää jostain vähän piilosta, niin viholliset ei näkään näe sua, mistä se ammut. Joo, ja sitten tosiaan kannattaa nämä parvekkeet tänne tsekkaa, sit voi löytyä jotain aarteita, mutta tänään ei löytynyt mitään ihan hirveän siistiä. Vähän tsekkaan tästä ikkunasta, löytyi sitä vihollisia, mutta ei näkynyt ketään. Ja tosiaan ihmettelin, mikä helvetti tuossa lattiassa oli tuommoinen hässäkkä näyttänyt miinalta, mutta se ei ollut mikään. Ja tässä näin tosiaan taas kuulin, olin kuuleminen askelia pihalta, mutta ei se hirveästi ketään näy. Vähän zoomailen tuonne toisen talon ikkunaan, näkyykö se ketään. Ja tässä näin mietin, että pitäisikö se lähteä vähän liikkeelle pikkuhiljaa ainakin toisen talon tutkii. Ja otan tosta ihan varmuuden vuoksi vähän painkillereitä. Jos tulee actioni, niin saadaan vähän helasin
toiminnan tiimellyksessä takaisin hyvältä säkällä, jos ei kuole saman tien. Mut joo, tästä lähdetään hakemaan seuraavaa taloa, katsotaan mitä se löytyy, onko siellä vihollisia, en tiedä, mutta kohta nähdään se. Ja tosiaan tänne näin, hypätään tuolla erittäin taktisesti, katsotaan onko tavaraa lattialla vielä. En ole ihan varma näinkin, mutta kyllä siellä on tuommoinen liivi ainakin. Mutta mentiin tuolla erittäin taktisesti sisään, katsottiin onko siellä vihollisia, siinä on mut joku reikä seinässä. Ennen kuin joku olisi ampunut, mutta ei vissiin ole, en ole ihan varma. Vessassa löytyy granaatti, kyllä. Granu otetaan mukaan. Avataan ovi, sieltä ei löydy ketään. Ja nyt muistaakseni mä kuulen tässä, koska alkaa toi pauke räjähtelyjuttu tulee. Tai on niinku pommitus. Tässä nyt kuuluu vihollisia. Mä yritin vähän sille ennakoida tätä ampumista, mutta se ei tullut siitä kohtaa. Katsotaan, että tässä näin kuuntelen noita askelia, mistä voisi tulla. Se nyt vähän haki omaa paikkaansa tuolla pihalla. Mutta päätti tulla tuolta vasemmalta. Siellä se meni ikkunassa näin sen siitä, niin... Ja sieltä yritti ovelle sitten hyppäävissä tuossa ikkunan edessä vähän, kyllä. Saatiin muutama osmo siihen, yritin tuossa oven läpi ampua sitä, niin, mutta ei onnaa. Ja sieltä sitten ajatellaan kohta russa pihalle. Hämääntös tuolle vähän oven avaan tuolta toisesta suunnasta. Näytti, että se hämääntys siitä pikkasen. Katto ihan väärään suuntaan ja lähdin sit, mä tein tommosen peruskikan. Tehtiin tommonen noin. Ja sieltä heti rupesi joku runkku ampua saman tien, kun pisti ovikin. Ampui vissiin jollain pistolle tällä muulla paskalla aseen, mutta en tiedä. Vähän ihmettelen, missä helvetissä se on. Yritän kuunnella tässä samaa, kun juoksentelen. Erittäin hienoa. Ja taisi olla tossa ikkunassa äsken, ihan varma. Mutta eipä siinä mitään. Avasin tuossa oven. Ihan varmuuden vuoksi pitää lähteä juoksemaan ihan saatanan kovaa. Mutta sieltä tuli flashbangi, hirveellä paniikilla tänne huoneeseen, hirveä lagipiikki tuli tossa noin. Ja ei mennyt onneksi kuin korvat vaan tosta, nähdään vielä. Ja sieltä se tulee jäbä ihan paniikissa, siinä ihan kuoli, ja kuoli siihen. Siihen kuoli. Ja sitten sitä normaalit luuttaukset tolleen erittäin nopeasti. No ei kyllä nopeasti, mutta ei se hirveästi mitään ihmeellistä ollut. Vähän paukkuja ja jotain muuta. Sitten käydään tsekkaamaan toisen jäbän kamat. Siitä löytyy rettottia. Mitäs muut sit löytyy? No siis energiadrinkkiä, lipasta, granaattia, mini 14, vähän paukkuja. Ja siinä nabat olikin kaikki, mitä me haetaan silti jäbältä. Ja sitten lähdetäänkin jo seuraavaa paikkaa kohti. Katsotaan vähän kartassa, mihin mentäisiin. Niin siinä pistiin piste kartalle ja lähdetään sitä päin suunnistamaan. Joo. Mini 14 tosiaan löytyi silti jätkältä. Se on ihan kiva pyssy, jos sillä osuu ja osaa ampua sillä. Mä yhden... Fragin muistaakseni saan niitä tässä matsissa vedettyä. Se on erittäin läppä. Se nähdään tosi ihan kohtapuoliin. Ei kohtapuoli, vähän ajan päästä. Vain kuin muutama minuutti. Muutama minsa. Ja sillä lailla. Tässä nyt vähän juoksennellaan eteenpäin. Katsotaan, jos tulisi vihollisia vasta, mutta ei ihan hirveästi näy ketään. Yritin tässä vähän vilkuilla ympärille. Altti pohjaa vähän kattelee. Kattelee sinne tänne ja ihmetellään, mitä tapahtuu. Ja tosiaan... Tossa taas äsken olin kuulevani jotain askelia taas ihan vieressä, mutta ei siellä ollutkaan missään ketään. Se on ihan jees. Yritän katsoa vähän taloille, jos siellä olisi vihollisia, mutta ei ollut. Täällä on tämmönen koppi. Sitten tuossa on tämmönen pärrä tuossa vieressä, mikä savu on. Se pisti mut vähän miettimään, mikä helvetin juttu tää on. Että onko näitä vihollisia lähellä, kun se on jätetty tohon noin. Mut se oli vissiin ottanut pommituksessa osumaan. Ja siellä oli, no ei siis ollut mitään tuolla mökissä. Ja lähdetään saman tien helvettiin. Ettei tuu, no pommit ei tuu niskaan, koska ei ole alueella, mutta ihan hyvä lähteä menee eteenpäin. Ja toi pommitus on muutenkin siitä hyvä, että sen aikana on semiturvallista liikkuu silleen vihollisesti kuule sun askeliin. Ja ite en ole koskaan pommiin räjähtänyt. Se varmaan heti seuraavassa pelissä, kun mennään pommitusalueen läpi, niin tulee pommiin niskaan joku viisi. Joo, ja täältä lähdetään katsoa seuraavaa mökkiä, mitä se löytyy. Siellä on granaatti ja reppu, mutta reppu mä en tarvi, kun mulla on kaksi. Level 2 reppu, niin ykköstä turha ottaa tässä vaiheessa enää. Ja siinä menee just tuo meidän lentokone, tai ei meidän, vaan tuo luuttikone, mikä onkaan. Yritän tähän vilkulla tossa noin, jos tiputtaa sitä siistiä meidän lähelle, mutta ei se oikein tiputtanut mitään. Ei tippunut mitään sieltä, niin... Siellä on näköjään
tosiaan tommonen mökki räjähtynyt, löydettiin sitten meidän Red Dot, saitti tohon meidän kivan pyssyyn umppiin, siis UMP-9. Ja siinä olisi tommonen Doom Buggy, mutta päätän olla ottamatta sitä vielä tässä vaiheessa, koska se pitää niin hirveätä mökkää ja olin vähän epävarma tästä, että oliko sitten mun lähelevät vihollisia, kun olin niin kuin kuulin mukamas jotain askelia tuossa vähän aikaa sitten, mutta ei se vissiin hirveästi ollut ketään kovin lähellä. Oli taas niin kuin jotain omia semmosia juttuja. Sitten näin joku siistin kuvan tuossa seinään, piti vähän ihmetellä sitä, niin tuolla niin helvetin hullu pikseli myös se, että mitä järkeä. Jees, tosiaan siellä ylhäällä ei ollut mitään. Lähdetään katsomaan, onko alakerrassa mitään. Siellä ei ollut vissiin kanssa mitään ihmeellistä, mutta kun takki vissiin lattialla kyllä vaan. No kannattaa aina kumminkin tabilla katsoa. Vaikka siellä joku takki vaan näkyy, mutta sen takin alla voi olla jotain siistiä. Niin kannattaa aina tabilla tsekkailla. Jos sieltä vaikka löytyisi kuin aare kletyyn alta. Joo, ja tässä lähdetään tosiaan taas tuonne. No siis pointtia päin, mikä meillä oli tuolla kartalla ja ollakin kohtapuolisen perillä. Suunnistetaan tuohon kiven viereen. Jätin tosiaan sen Doombugin sinne mutterin luokse, koska mä en vittinyt ottaa sitä edelleenkään, koska se pitää niin hirveätä ääntä. Tässä vähän zoomailen, että onko tämä talo jo tutkittu ja siellä ovi auki ja se tarkoittaa sitä, että se voisi ollakin tutkittu. Niin vähän mietin tässä, että kannattaako mun lähteä sinne päin ollenkaan juoksemaan vai venaillaanko tässä vähän aikaa. Päätän venaa tässä ihan hetkisen ja katsoa, mikä meininki. Vähän zoomailen sinne tänne ja tolleen. Katselen vähän karttaa. Minkälainen meininki. Ja katso vähän, missä tuo raja tulee. Se pikkuhiljaa tulee se, että meitä päin. Alue siis pienenee ihan pikkuhiljaa. Jota semmottiis. Ja tässä tosiaan vähän ihmettelen vieläkin tota. Mitä vaihtoehtoja meitä sillä on tässä vaiheessa elämää. Ja päätä lähteä vähän korkeammalle katsomaan, jos sieltä näkisi vähän paremmin. Kumminkin silleen, että ei ihan hirveästi näyttäisi omaa nassunsa tuolle mihinkään päin sille ihan kovin paljon. Tähän puun taakse ja siitä vähän lähden vissiin vähän eteenpäin tuonne seuraavan puun taakse. Zoomalle vissiin vähän kauemmas. Se näkyy hirveästi näyttää Red Dotilla. Siellä oli kuin auton raato. Siellä niin, ja tästä lähden pikkasen suunnistamaan tuonne alaspäin, kattelen. Sitten huomasin, että se on jätkä pihalla, lähden helvettiin sieltä. Mietin tässä, että huomasikohan se, mut tuohon me vähän zoomailen, siellä se on. Mietin tässä, että pitäisikö ampua, mutta koska hävitin sen näköpiiristä, niin en viittynyt rupea räimimään, koska se olisi sitten tiennyt, missä mä oon, ja se olisi ollut aika huono juttu. Sitten päätän ottaa vähän takapakkiin, lähteä kiertämään vähän tuolta sivustaa täältä oikein, että sitten mun kuulee joku auton täällä jossain vissiin. Vähän mietin, että missä helvetissä menee. Mutta ei vissiin mennyt missään lähellä. Tai sitten se oli taas toi taustamelun tommonen hämäys. Koska siellä taustamelussa on semmonen pieni ääni, mikä kuulostaa ihan auton moottorilta. Tosi etäiseltä. Ja tässä mä vähän zoomailen, jos vihollinen olisi mennyt tonne jonnekin taloille. Mutta ei sitä hirveästi näy siellä. Sitten katselen tästä näin, että näkyisikö tästä mitään. Ja kohta kuulen vihollisen askeleet tuossa vasemmalla. Kyllä, se on ihan vieressä. Sitten tässä hirveellä paniikilla. Hirveellä paniikilla pistin menemään M4, ei mikä Mini 14. Ei jumalauta, oli kyllä niin eeppistä ampumista, ettei mitään järkeä. Sitten huomaat, että silloin M416. Ja otankin se siitä, niin nappan umpista pois. Punapisteen nappaan sieltä M416 itselleni ja sitten tulikin toisia ajatuksia, että helvetti, mulla on ihan paukkuja. Sitten otin taas tohon noin, sitten mietin, että ei helvetti, otan mä sittenkin. Taas säädän tossa helvetisti. Otan vähän 9 mm paukkuja painkillerit sen mukaan. Ja sitten katselin, että eihän siinä mitään muuta ihmeellistä olekaan. Ja lähden menee eteenpäin. Sitten päätän vähän lipastaa aseita. Nappaan sitä tämmöinen 1.6. Huomaa, että helvetti, mulla on joku 29 paukkuu tähän näin. Ja päätän, että eihän mä helvetti tolla tee mitään yhtään, kun mulle niin helvetti vähän paukkui. Sitten mä taas punnitsen tässä, mitä mä teen. Otanko mä M416? Vai mitä ihmettä? Siinä taas vaihdellaan vähän liitännäisiä. Pistän takaisin, tulin toisiin aatuksiin. Heitän Mini 14 pois.
ja otan umpin mukaan, koska mulla on 9 millisen paukku, niin mä oon saatanan paljon, ja M416 on kuitenkin mun mielestä pelin yksi parhaita aseita, varsinkin kun siihen kaikki liitännäiset mukaan, niin se on aika tappava yhdistelmä. Mutta katsotaan, mitä se menee tänään. Tosiaan sinne jäi mini 14. Sinne niin. Jees. Mutta ei siinä mitään tosiaan M416 on semmonen asia, mitä mä yleensä aina yritän etsiä. Ja sit jos tosiaan löytyy, vaikka ei ole asettakaan ja löytyy toi tactical stock, niin se on noin aina reppus mukana. Siltä varalta, jos tää ase löytyy, niin se voi sitten nappaa siihen. Niin. Ja sit tosiaan yleensä kompensaattori pyrin hakemaan siihen, niin se pitäisi vaan muistaa, että jos on löytynyt suppressoria ARN, niin pitäisi muistaa aina siihen loppupäässä vaihtaa toi suppressori pois. Tosiaan tuolla oli auto, tuli tonne noin, ja sillä jalkautui siinä. Ja mä mietin, että ammunko tosta, en ampunut, vaan lähin menee. Pidin itteni tässä näin ton nyppylän takana piilossa vähän, ja lähdin tonne taloon päin suunnistamaan sinne vähän parempaan suojaan. Ja katsotaan, mitä se tapahtuu. Ja mulle mitään ihan himmeitä tähtäimiä tässä vaiheessa on, niin senkin takia mä sen tiputin sen mini 14 pois. Tässä vaiheessa kuulin askelia. Otan umpin mukaan, koska mulla on vitusti paukkuu siellä. Siihen se vetäs melkein spakaat ja kuoli. Ja se oli semmonen. Se tuli aika räminä sisään. Mutta ei se mitään, silloin oli suppressori tosiaan ARN. Sitten oli helvetisti noita punapisteitä, vähän Extended Magia. Quick Draw semmoista, niin, ja 9 millisiä vähän 556 löytyi sieltä, niin ja taisi olla kompensaattorikin AR, kyllä. Otan se mukaan ihan sitä lopputaistelua ajatellen, koska siinä vaiheessa, kun siellä on erittäin vähän porukkaa, niin se on vähän kahden vaihe, että kannattaisi käyttää suppressori, koska se tosiaan, mä oon huomannut, että se tiputtaa aseen damakea ihan helvetisti. Tuo suppressori. Mut joo, sieltä löytyy vähän hiilinkin juttuja ja kaiken näköistä siistiä. Tässä vaan katselen karttaa taas, mihin päin suunnataan. Siellä on merkkikin pistetty valmiiksi. Vielä tsekkaan tuosta ton jäbän arkun, että olisi se mitä siisti. Sieltä löytyy tommonen vertical foregrippi, minkä mä nappaan tuon M416. Mä tykkään sitten enemmän kuin tuosta toisesta. En tiedä miksi. Mut joo, ei oo tilaa repus, niin lähdetään helvettiin täältä mestasta. Katsotaan tää pihan autotalli, vai mikä autokatos onkaan. Suuntaan tonne noin. Huomaan tossa, että tuo jäbä tuolla hallissa siellä kökki nurkassa. Mietin tästä, mitä helvettiin. Meinkö mä tästä näin? Päätän pistää kompensaattorin tähän aseeseen kiinni. Jotta päätän sitten kiertää täältä pihan kautta ja yrittää vähän yllättää sitä sieltä niin. Ja tästä näin lähdetään vähän ammuskelemaan. Ja kaikki ohi. Siellä oli jätkän takana semmonen vihollisen muotoinen reikä kokoelma. Taisi joku yhden osu siihen ja siihen se sitten jäikin. Jäi se siihen niin, se meidän seikkailu. Mut joo, tää oli ihan siisti tämmönen kommentaario. Lähdetään vähän tutkineet elämän siistejä asioita tässä pelissä. Exit to lobby lähtee sieltä. Katsotaan, pystymme nauhoittamaan vielä tätä eteenpäin, jos me pistämme tolleen noin. Joo, tosiaan se oli semmonen matsi. Oli omasta mielestä ihan semmonen onnistunut, vaikkei niinku tultu edes top 10, vaikka oltiin niinku 30 parhaan joukossa vissiin. Mutta oli ihan kivoa tommosia kohtaamisia vihollisten kanssa, paitsi se Mini 14 kanssa sekoilu siellä ylhäällä oli vähän semmonen niin, että se oli vähän joo. Ja sitten tietenkin toi viimeinen kohtaaminen ton vihollisen kanssa tossa noin, oli vähän tommonen, olisi voinut vähän paremminkin ampua, mut joo ei mitään, se oli vähän tommosta offline-kommentaarioa livenä
internetin, voitte katsoa offline, jos tuntuu siitä, että ei tämä kyllä liven tullut, tämä on niin kuin offline tosiaan. Ja tota, ei mitään, hei, kiitos vaan kun katsot videon. Tuodaan hei nämä kommentaariot takaisin. Nämä on helvetin siistejä. Mä katsoin joskus ihan hito vähän näitä videoita. Mutta tota, ei mitään. Nähdään taas seuraavissa videoissa. Tää oli vähän bukki tämmöisellä erilaisella twistillä. Ja tota, jees. Helvetin siistiä. Nähdään taas seuraavissa videoissa tosiaan. Tota, ihmetellään siellä lisää. Mä en tiedä mitä mä sanon tämän, mutta mormoraa ja tota noin silleen. Moi moi.